oikein käydä. Kiitos, okei. Okay. Sitten paikka toisen käden suoraksi. Paat hattiin, kun painat tuosta. Paat täysillä hattiin. Mm. Sattuko? No ei. Joo. Sitten kokeillaan uudestaan. Joo. Kiitos. Paat täysillä hattiin. Kuullaan seuraava. Joo. Olis tää. Sä et tiedä mitä se on, mä tiedän. Sillä on suomi. Samalla sanoi sattu. Otan tein. Tuntuuko se ei kuulu? Joo. Katso mitä se on nopea. Mitä? For men. Valkosipuli ja tomaatti. Tää ei nyt todellakaan sovi mulle. Mitä se luki päässä?